Moikka moi! Täällä ollaan salapoliisi Mäyrä ja Onni mun kaveri ja minä Katriina. Mäyrällä onkin heti asia. Joo, okei. No hei, Mäyrä kertoo mulle, että hän asuu sijaisperheessä karhuvanhempien luona. Ja että Mäyrä haluaisi tietää, että minkälaisessa sijaisperheessä minä ja Onni ollaan asunut. No silloin kun mä oon ollut pieni poika, niin mä oon asunut kolmessa eri sijaisperheessä. Mä muutin eka sijaisperheeseen ja sitten mä muutin takas äitille ja tälleen kävi aika monta kertaa. Että kävin asuun vähän eri aikoja eri perheissä ja sit siellä mun viimeisimmässä sijaisperheessä, mihin mä muutin, mä olin vähän kohta täyttämässä muistaakseni 10 silloin, niin siellä mä asuin yli 10 vuotta. Ja siellä meillä oli paljon lemmikkejä, näissä muissa perheissä ei ollut. Siellä meillä oli koiria ja kissoja ja lintuja ja marsuja ja pupuja ja akvaario. Ja sitten meillä oli semmoinen lisko siellä. Se oli jännittävä semmoinen iso lisko. Hurjaa. Joo. Sijaisperheessä me tehtiin monenlaisia juttuja, käytiin reissuilla ja ihan tosi monenlaista muuta, mutta semmoista tavallista arkea, mitä muissakin perheissä tehdään. Välillä mä kinastelin myös mun sisarusten kanssa, mulla oli aika paljon pikkusisaruksia ja ne oli aina välillä vähän pölhöjä mun mielestä. Mitäs sä? No joo. Mä oon asunut kanssa kolmessa eri sijaisperheessä tai perhekodissa ja ensimmäisessä mä asuin 4 vuotta ja sitten mä muutin uuteen perheeseen, niin siellä mä asuin 2 vuotta ja sitten viimeisimmässä perheessäni asuin 5 vuotta, eli niin kauan kunnes sitten musta tuli melkein jo aikuinen, nuori aikuinen ja muutin itsekseni asumaan. Mutta siellä niin eri perheissä osa oli siellä maaseudulla ja osa oli kaupungissa, niin siellä oli vähän erilaisia tekemisiä ja harrastuksia ja sijaisperheessä oli kiva, kun oli kavereita, koska mulla ei ollut siellä mun lapsuuden kodissa omia biologisia sisaruksia asunut samaan aikaan, niin ne oli mukavia ja mitäs muuta. Sitten oli kiva, kun sai keskittyä ihan vaan semmoiseen leikkimiseen ja tekemiseen ja olemiseen, eikä tarvinnut välittää sitten aikuisten murheista niinkään. Joo. Joo. Mäyrä kertokin mulle, että Mäyrä on tavannut monia lapsia, jotka asuu sijaisperheissä. Ja lapset on kertonut Mäyrälle, että voi olla monta perhettä. Ja että lasten mukaan hyvässä sijaisperheessä pidetään lapsista hyvää huolta. Lasten kanssa leikitään ja huolehditaan siitä, että lapsi on turvassa. Ja mä ainakin olen ihan samaa mieltä. Kyllä, näin on. Jep. Kiva, kun katsoitte taas meidän videon ja nähdään taas toisella videoilla. Nähdään. Moi moi. Moi moi. Moi.